Jukka Rakkolainen, Lontoo. Odotamme tässä King's Cross Roadin varrella tyypillistä englantilaista turistia. Tuolta hän näkyykin jo tulevan. Hello. What about the little interview? Just a minute. Just a minute. Yes, what do you speak like now? Finnish? Yeah, well, yes, of course. We all speak.
Tämä on kuningattaren kesäviettopaikka, Windsor Castle, joka on Englannin ja koko maailman suurin asuttu linna. Kaikennäköistä nähtävää täällä on.
Mä oon täällä Kätisarkin kannella, tää vanha rötiskä makaa täällä Greenwichin kaupunginosassa. Ja tossa on toi River Thames tuolla toisella puolella ja kohta me lähdetään jolle jollalla sinne päin kiertämään.
monikkoa.